niin. Tervetuloa seuraamaan viivasuoraa lähetystä suoraan kakkostudiolta. Tänään sitten valitaan alueellisten kansanraatien toimesta Suomelle edustussävelmä tämänvuotisiin Eurovision laulukilpailuihin. Ja ikään kuin jatkokertomuksissa on tässäkin paikallaan kertoa, mitä tähän mennessä on tapahtunut. Ja se on seuraavanlaista. Ensin Yle Radio kutsui 16 suomalaista säveltäjää kilpailuun. He kukin sävelsivät yhden kappaleen ja he kutsuivat kappaleelleen sovittajan ja sanoittajan, tai sovittivat ja sanoittivat itse. Samoin he kutsuivat kappaleelleen esittäjän tai esittäjäryhmän. Ja toiseksi Yle Radio kutsui 11-henkisen asiantuntijaraadin suorittamaan alkukarsintaa. Ja kolmanneksi sitten suoritettiin 4 alkukarsintatilaisuutta, joissa näistä 16 kappaleista valittiin jatkoon 9 kappaletta. Ja sitten neljänneksi katsojien lähettämien korttien perusteella ja nimenomaan niissä korteissa olleiden tietojen perusteella valittiin 7 alueraatia, joissa kussakin on 15 jäsentä. Nämä alueraadit pyrittiin muodostamaan sellaisiksi, että ne edustaisivat mahdollisimman hyvin kunkin alueen asujaimistoa. Ja sitten viidenneksi, tässä sitä nyt sitten ollaan, viimeisen karsinnan kynnyksellä. Ja tuntuu aivan varmalta, että alueraadit ympäri Suomea ovat jo valmiina vastaanottamaan, mitä täältä heille tarjotaan. Ja ikään kuin kokkeeksi otamme koeyhteyden tuonne Rovaniemen alueraatiin. Kuuleeko Rovaniemen raati? Kuulee. No onko teillä millainen talvi siellä tällä hetkellä? Suuremmoinen, niin kuin kuvasta näkyy. Lunta tulee ja sitä on 70 senttiä. 70? Arvaapas paljonko meillä täällä on. Olisikohan 2? No siinäkin on aika riuskasti sanottu. Teillä on siellä raadissa kaikki 15 jäsentä, on. Eikö? On kyllä. Ja onko raadissa nyt sitten huomioitu siinä kokoonpanossa myöskin nämä aivan pohjoisimman Suomen edustajat? Kuinka pohjoisesta on pohjoisin edustaja? Pohjoisin on Utsjoelta ja eteläisin Ylivieskasta peräti. No tuo kuulostaa kyllä hyvältä. Mm. Terveisiä vaan teille kaikille sinne. Tämä yhteydenotto ei ole tällä kertaa tämän pidempi. Palataan asiaan hetken päästä. Ja me menemme todellakin täällä studiossa asiaan. Kim Kuusi on säveltäjä, joka sävelsi Viulu-ukko-nimisen kappaleen. Tämä Kim Kuusi, hän on tuollaisen folk-aallon kasvattaja 60-luvun alkupuolelta. Hän on toiminut monenlaisissa soittokunnissa ja nykyisin hän soittaa kitaraa pihasoittajissa. Hän on säveltänyt musiikkia sekä pihasoittajille että myöskin tupasoittajille. Ja hän on nyt ensimmäistä kertaa mukana Eurovisio-sävellyskilpailuissa. Pihasoittajiin kuuluu myöskin laulun tekstintekijä Hannu Karlsson. Ja myöskin laulusolistina esiintyvä Arja Karlsson on pihasoittaja ja tekstintekijän Hannu Karlssonin vaimo. Ja tässä on sitten Viulu-ukko. Ovi aukaistaan, kaikki kääntyy katsomaan. Ukko rähjäinen, vettä valuen, ovesta astuu hiukan ontuen, penkille istahtaa, nostaa poskellensa viulun laukustaan. Soittamaan hän missä on luurailutkaan. Hän viulullaan vetelee vaan, nousee jengi tunnelmaan, mies bluesin saa taas rengaamaan. Ei kun nyt kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa ja vie nuoret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, ukko soittaa biisiänsä sytyttävään. Päivän murheisiin, kun jousi käy ja viulu soi. Mies jostakin tullut on, missä blues soi rajaton, sen viulullaan kertoo pois.
kun nyt kuunnelkaa. Tuota vanhaa jammaa ja kinuret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää. Hukko soittaa biisiänsä sytyttävää. Puut heräämään. Hei kun nyt kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa ja vie nuoret mukanansa uusien taan. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää. Kumpa soittaa biisiänsä sytyttävään. No niin, siinä sitä oli viuluukkoa. Ja kun Jaakko Salo sai kutsun tähän kilpailuun, hän tarttui säveltäjän kynäänsä ja syntyi sävellys nimeltä Naisen vuosi. Jaakko Salohan on varsin tunnettu nimi suomalaisessa musiikkimaailmassa ja hän on sekä muusikko että sovittaja että myöskin säveltäjä. Hänen kynästään on syntyneet monet televisio-ohjelman musiikit ja samoin elokuvamusiikit. Marjatta Leppänen on viime vuosina enempikin esiintynyt noissa ravintola-parkettihommissa. Ei nyt varsin tanssijana. Hän on nimittäin ollut tekemässä ravintolashowta. Hän on nyt kuitenkin taas mukana kilpailussa ja oivallisesti naisten asialla. Jukka Virtanen teki tähän lauluun sanat ja nyt tulee Naisten vuosi. Vaiti aivan samanlaiset päivät, vuodet yksitoikkoisesti uivat mäen. Puhumatta tunnit luokseni kun jäivät, niitä yksin aina tuijotella sain. Ja liian pitkät sekunnitkin näkivät, kun hiljaa itkin, mä turhaan sinun tukeasi hain. Tänä vuonna on toisin, nyt voit mennä mihin vaan. Kaiken maksaa nyt voisin, mutten tahdo tosiaan. Voit hoitaa firman ylityöt, toimistossa viettää yöt, ajan saan kulumaan. Voida pääs, nähdä pikkuystäväs, viittaa en laisinkaan. Ennen varmaankin oisin vuodatellut kyynelet. Tänä vuonna on toisin, nyt on ajat muuttuneet. Mitä sä nyt ehdottaisit? Valhettako jatkuvaa, mua tuskin mukaan saisi, kotileikki jäädä saa. Tyyli toisenlaiseen, täytyy suhtautua naiseen, sinulle sen tahdon ilmoittaa. Tänä vuonna on toisin, nainen elää itselleen, tunne on suuremmoisin, näin kaiken muuttuu. Sulle myös soisin. Nyt saat päättää, mitä teet. Tänä vuonna on toisin. Nyt on ajat muuttuneet.
niin, mitä siihen sanovat tämän maan miehet? On jotain, mikä yhdistää, on Henrik Otto Donnerin tätä kilpailua varten säveltämä laulu. Hän on ensikertalainen Eurovisio-asioissa, mutta on toiminut säveltäjänä jo usean vuoden ajan. Hänen musiikkinsa on aina hyvin persoonallista ja uutta etsivää. Hän on säveltänyt useiden nykykirjailijoiden runoja, ja niin on tälläkin kertaa, nimittäin teksti on Pentti Saaritsan, joka taas tunnetaan yhteiskunnallisen kirjallisuuden sekä kirjoittajana että kääntäjänä. Tässä laulussa toimii esittäjänä Agitprop-niminen kvartetti. Tämä kvartetti on 4 vuotta vanha lauluyhtye, ja se on toiminut varsin aktiivisesti uudemman työväenmusiikin parissa. Se on kuuluisa yhtye jo ulkomaillakin ja on nyt ensimmäistä kertaa mukana Eurovisio-asioissa. Tässä on jotain, mikä yhdistää. Mätä makee-nimisen kappaleen sävelsi Seppo Paroni Paakkunainen tätä kilpailua varten. Hän onkin jo melko rutinoitunut Eurovisio-säveltäjä. Hän on toiminut soittajana, muusikkona varsin monenlaisissa yhtyeissä ja orkestereissa, aina Karelia-yhtyeestä Eeron ja Jussin Big Bandiin saakka. Hänen pääsoittimensa ovat saksofoni ja huilu, mutta onpa tullut kokeiluksi myöskin sähköviulu ja jopa tuohitorvi. Maarit, joka tämän laulun esittää, hän ponkaisi niin sanotun suuren yleisen tietoisuuteen vuonna 1972, ja heti alkuun häntä pidettiin varsin lupaavana tulokkaana. Eikä Maarit toki ole meitä tässä asiassa pettänyt. Sanat Mätämake-lauluun teki säveltäjän vaimo Ritva Paakkunainen. Ja mikäs oikeastaan onkaan sen somempaa, kun perheenäiti ponkaisee sieltä askareistaan runnaratsun selkään ja näin tekstiä tuleepi.
Ja tässä kappaleessa tenorisoolon soittaa Juhani Aaltonen. Ja tässä tulee sitten Mätämake. Make, make, make elämä tää. Make, make, meidät hiljaa mädättää. Ja sitten eteenpäin. Seikkailija-nimisen kappaleen teki Kari Kuua tähän kilpailuun. Kari Kuua aloitti nämä musiikkihommat laulajana. Anteeksi. Nyt meinasin antaa teille aivan väärän kappaleen tässä papereita selatessa. Mutta unohtakaa mitä kuulitte. Aloitetaan alusta. Hei lähde maailmaan on sellainen kappale, jonka Esko Linnavalli on säveltänyt. Hän on sellainen pääkaupunkilaistunut sivukaupunkilainen, eli turkulainen. Älkää nyt turkulaiset suotta hermostoko kuitenkaan. Alun perin Esko oli pianisti, muut leventeli sitten tuota musiikin sektoriaan, oli erittäin kova sovittaja ja sittemmin myöskin kivikova säveltäjä. Hän on ollut mukana varsin monissa musiikkimittelöissä, eikä ole ensikertalainen täällä Euroviisuhommissakaan. Dance-yhtye, joka Eskon sävellyksen esittää, on tätä kilpailua varten koottu. Sen jäsenistä kaksi on jo suomalaisille ennestään erittäin tuttuja solisteja, nimittäin Seija Simola ja Erkki Liikanen. Ja tämä Erkki Liikanen on tehnyt myöskin tämän Hei lähde maailmaan -laulun tekstin. Heikki Virtanen on tasavallan pressanpoikia, hän toimii basistina tässä ryhmässä, ja kitaristi Eetu Tuominen tulee suoraan Tampereelta. Ja tässä Hei lähde maailmaan. Mm-hmm.
kanssa kulkemaan, nyt lähde hauskaan maailmaan. Siellä nähdä saat, kun karhu pussaa oravaa. Hei! On suden turkin lampaan. Hei! Ja tyhmä menee ansaan. Katsomaan nyt lähde sirkusmaailmaan. Siellä nähdä saat, kun herrat näyttää taitojaan. Hei! On rikadilla peitto. Hei! Sen alla vesikeitto. Ja taikatemppu on tuo aivan verraton. Millä nälä tuska poistetaan, se puhumalla hoidetaan. Katsomaan nyt lähde hauskaa maailmaa. Siellä oppejaan jo jakaa juntat sotilaan. Hei! On konstit mitä käyttää. Hai! On hampaat joita näyttää. Ja taikalemppu on tuo aivan herraton. Missä poistetaan se puhalla loitetaan. Eurovision laulukilpailuun sävelsi Eero Koivistoinen laulun laulu. Eero Koivisto on tunnettu jatsmuusikko sekä koti- että ulkomaisissa jatspiireissä. Viime vuosina hän on ollut myöskin varsin merkittävä säveltäjä. Muun muassa viimevuotinen Eurovisio-sävellyksemme oli hänen käsialansa. Vesa-Matti Loiri, joka toimii sivupersoonien kanssa tässä esittäjänä, on tällä haavaa Turun kaupunginteatterin näyttelijä. Ja näyttämötyöstään työnsä lisäksi hänet tunnetaan varsin laaja-alaisena musiikkimiehenä. Juhavat Vainio on laulun sanoittaja, ja hän on monien niin sanottuun suomalaiseen elämänmuotoon kuuluvien kummallisuuksien loistava tulkki. Laitetaanpas laulu soimaan. Jäävän jälkeen mun elämään, mä uotan voimaan sen. Olen vanhan aikainen, kun mä poissa oon. Nuotti puolestain mun puhutoon, niin paljon kauemmin elää laulut kuitenkin. Vain yhden laulun tein, se jääköön lapsillein. Laulun eivät kuole milloinkaan, jossain niitä aina tarvitaan. Ihminen on luotu laulamaan. Laulun eivät thank you.
ihminen on luotu laulamaan. Nämä kertomukset Kari Kuuasta alkavat saada jo tuollahan jatkokertomuksen luonteen. Äsken hän kerkisin jo hänestä jotain mainita. Joka tapauksessa Kari Kuua sävelsi tähän kilpailuun laulun nimeltä Seikkailija. Hän on säveltänyt suomalaiseen maaperään erittäin hyvin sattuvia iskelmiä. Ja näissä Eurovisiokisoissakin hän on nyt jo Suomen karsinoissa 3. kertaa. Tällä kertaa Jyrki Hämäläinen ollut Karin mukana tekemässä tekstiä tähän lauluun. Seikkailijana tässä laulussa toimii Danny, joka aloitti musiikkihommat Islanders-yhtyeessä tuolla 60-luvun puolivälissä. Silloin hän esitti tuollaisia balladinomaisia lauluja. Dannyn myöhemmistä musiikkipuuhista mainittakoon hänen kesäiset keskiraskaan kaluston keikkamatkat ympäri Suomea. Ja tässä seikkailee sitten Danny. Levotonta verta mulla virtaa suonissain. Tiedän, että tämän kerran elän mä vain. Itse olen piirtänyt mä viivat kohtalon. Kiihkeää ja kuumaa tämä elämä on. Naisen syli polttava on Pohjolassakin. Kohtasin myös kuumat tytöt vaitikin. Rion sekä Monte Carlon tunnen minä tietenkin. Sanotaan, et seikkailija maailma rakastaa. Jutut hurja päistä, mone vielä kivastaa. Mä rauhaa saaneen, minä seikkailen. Toivon, että minullekin joku löytyis, jota voisin rakastaa. Rakastaa. Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Tätä liekkiä mä sammuttaa voi en. Yöni täyttää huuma huulten polttavien. Aamukasteen aikaan tieni muualle jo käy. Täyttymystä kuuman kaipuun vielä ei näy. Sanotaan, et seikkailijaa maailma rakastaa. Jutut hurja päistä monen mieltä kiivastaa. Mä rauhaa saaten, minä seikkailen. Toivon, että minullekin joku löytyisi, jota voisin rakastaa. Rakastaa. Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Taivas taikka eron sitte vastaus ja mulle antakaa. Markku Johansson on säveltänyt kappaleen Ovi elämään. Markku on näitä nuoremman polven muusikkoja ja säveltäjiä. Hän on trumpetisti, mutta viime aikoina varsin huomattavassa määrin siirtynyt sävellys- ja sovitustyön pariin. Hänen ensimmäisiä yhtyeitään oli Paradise-yhtye ja siellä yhteistyö Pepe Wilberin kanssa alkoi. Ja niinpä Pepe Wilberi onkin Markun kappaletta esittämässä. Pepe, niin kuin monet kitara-aallon mukanaan tuovat kasvatit, oli ensin kitaristi, mutta sitten laulu otti miehen kokonaan, ja laulajanahan me olemme oppineet nimenomaan Pepen tuntemaan. Veksi Salmi teki sanat tähän lauluun, ja tässäkin kappaleessa
Junnu Aaltonen soittaa soolon ja nyt se tapahtuu sopraanosaksofonilla. Ovi elämään. Keskeisyyttä en, tahdon ulos sokkeloista sen, varjoni mä nään, jos tänne vain jään. Elämä ovi lukittu vie, mä sovi siitä en, voi murtaa sen, vain sovi siitä en, voi murtaa sen, vain hellä lämpö rakkauden. Elämään viedä ystävän voit, mä tiedä tietä en, sen osoittaa pois, jos vain hellä olisi, siis näytä mulle tie ja elämä. Suomea en saa. Nonni. Ja sitten on 9. kappaleen vuoro. O New York rakkain on se kappale ja sen on säveltänyt Karita Holmström. Karita otti ensimmäisiä askeleitaan musiikin parissa lauluduossa Karita ja Marianne. Hän opiskeli rajusti musiikkia sekä Suomessa että Ruotsissa. Ja sitten kun koitti vuosi 1973, hän ponkaisi pintaan ja tukevasti on tyttö pinnalla pysynyt. Viime vuonna hän muun muassa lauloi suomalaisen Eurovisio-kappaleen. Tekstin O New York rakkain kappaleeseen on tehnyt Raul Reiman. Hän kertoo itse olevansa vasta vuoden vanha, nimittäin tekstittäjänä. Esittäjinä tässä O New York rakkain kappaleessa on Kirka ja Islanders yhtye. Kirkanhan me kaikki tiedämme, hänhän on näitä Papitsinien laulavia sisaruksia. Hän on jo muutaman vuoden ajan välkkynyt suomalaisella iskelmätaivaalla. Ja tässä välkkyy O New York, rakkain. Luin Iltsarin, tuunin huomasin. Veti länteen seikkailijan tie. Niin loikkasin laivaan Atlantin, vapauden patsaan luokse vie. On New York rakkain, tunnen
sen syke sielu sain. Niin ahtasin kamaa laivoihin, hiki antoi unen iltaisin. Näin myös Harlemin, jossa tietenkin musta rytmi soi vain rautaisiin. On New York rakkain, on New York. Tunnen sykkeen sielussain. Yeah. On Manhattan, on Harlem yhä paikallaan ja sataman. Sain kodikseni ainia tuon New Yorkan, tuon New Yorkan rajaton. Siellä voimaa ja valtaa sulla on, sykkeeni mun tuo paikka on. Ja nyt ovat sitten kaikki 9 heitetty valinnan ja pistelaskun tuuttiin. Ja arvatenkin siellä Rovaniemellä, Seinäjoella, Kuopiossa, Mikkelissä, Tampereella, Turussa ja Helsingissä raapustetaan paraikaa pisteitä paperille. Se on ihan oikein. Pisteitähän jokaisella 15 raadin jäsenellä kussakin alueraadissa on 1-5. Ja näissä raameissa sitten pisteitä tullaan antamaan. Tulkoon tässä nyt kerrotuksi sitten kaikille, että olemme pelanneet pois kaikki pelimahdollisuudet jo etukäteen. On nimittäin niin, että kun me pyydämme ensimmäiset pisteet tänne studioon Turusta, niin silloin jokaisessa raadissa on jo pisteet luovutettu raadin puheenjohtajalle, niin että silloin ei enää pisteitä voida muuttaa. Ja tämän kummemmitta puheitta me otammekin yhteyden Turun alueraatiin. Kuuleeko Jorma Vuori Turussa? Kuulee erittäin hyvin. Miten teillä nyt on suhtauduttu musiikkiin? Oikein innostuneesti tuntuu olevan mieliala. Kiva. Ja teitä on kaikki 15 siellä? Kaikki ovat paikalla. Kiva. Kerropas, minkälainen ikäjakautuma teillä on siellä? Paljonko on varsinaisia nuoria ja paljonko varsinaisiksi aikuisiksi katsottavia ihmisiä? No meillä on aikuisia 8 ja nuoria 7. No sehän on mukava suhde. Ehkä tässä voisi yhdellä hengellä siirtyä puoleen tai toiseen. Kukas sen sitten aina päättää? No niin, mennäänpä asiaan. Me pyydämme teiltä pisteet laululle 1. Nyt. 48. Anteeksi, 48. Kyllä. Hyvä. Laululle 2. 25. 25. Laululle 3. 22. 22. Laululle 4. 34. 34. Laululle 5. 42. 42. Laululle 6. 43. 43. Laululle 7. 54. 54. Laululle 8. 30. 30. Ja laululle 9. 43. Kiitoksia Turun raati. Me siirrymme seuraaviin asioihin, mutta sitä ennen katsomme. Tässä on seikkailija saavuttanut 57 pistettä, se on tässä keuloilla, ja seuraavana näyttää olevan 48 pisteellä viuluukko. Se on tilanne nyt, ja nyt
Pyydämme Helsinkiä puhumaan. Reijo Suojanen, ole hyvä. Täällä Helsinki ja meillä nämä pisteet ovat selvillä. No hyvä. Tota minä osasin epäilläkin. Kerropa sitä ennen kuitenkin, millainen sää meillä täällä Helsingissä on. Me olemme nimittäin olleet koko päivän täällä studiossa ulos näkemättä. Minä en tiedä minkälainen siellä Pasilassa, mutta täällä Kasarmintorin paikkeilla sää on erittäin kaunis. Pari astetta pakkasta ja taivas on kirkas. No se on kiva, että osaa panna sitten oikeat vaatteet päällensä, kun täältä lähdemme. No niin, ja nyt sitten Helsingin antamiin pisteisiin. Laululle 1. 55. 55. Laululle 2. 25. 25. Laululle 3. 41. 41. Laululle 4. 28. 28. Laululle 5. 38. 38. Laululle 6. 49. 49. Laululle 7. 49. 49. Laululle 8. 48. 48. Ja laululle 9. 45 pistettä. 45 pistettä. Minä toistan näitä pisteitä täällä sen takia, ettei varmasti tule mitään virheitä, vaikka se saattaa tuntua vähän kummalliselta. No niin. Nyt on kahden. Kiitoksia Helsingin Raadille ja Reijo Suojaselle. Me tarkkailemme nyt sitten, miltä näyttää. 103 pisteeseen on päässeet seikkailija ja viuluukko. Nämä kaksi äskenkin johdossa ollutta ovat tasapisteissä tällä kertaa. Ja nyt sitten kontakti Tampereelle. Kuuleeko Olavi Pietilä? Kyllä Tampere kuulee ja täällä Tohlopissa Hämeen Raati on pohtinut tätä asiaa. Joo, sillä tavoin hämäläisittäin ja hitaasti. On teillä kuitenkin varmasti nämä kunnolla harkitut pisteet jo valmiina, onko? Totta ihmeessä, sinä et varmaan tiedäkään, että hämäläinen hitaus ei ole mitään vitkastelua. Se on nimenomaan harkintaa. Jokaiselle asialle aina löytyy joku selitys, anteeksi. No niin, ja tamperelaisten pisteet. Laululle 1. Viuluukko sai 54 pistettä. Anteeksi, 54? Kyllä, kyllä. Aha. Laululle 2. 29. 29. Laululle 3. 33. 33. Laululle 4. Mätä makeen oterattiin 30 pisteeseen. 30 pistettä. Laulu 5. 32 pistettä. 32 pistettä. Laulu 6. 37 pistettä. 37. Laulu 7. Tämä seikkailu tosiaan miellytti Hämeen Raatia 55 pistettä. 55 pistettä. Ja laulu 8. 42. 42 pistettä. Ja sitten laululle 9. 35 pistettä. 35 pistettä. Kiitoksia Tampereen Raati ja Olavi Pietilä. Katsotaanpas taulua. Siellä on seikkailijalla 158 pistettä ja viuluukko on pisteen jäljessä. No, tasaista se silti on. Eikä ratkaisevasti ole vielä oikeastaan kukaan jäänyt. Ja sitten yhteys Mikkeliin ja Erkki Pitkäseen. Terve Erkki. Terve. Meneekös komeasti? No oikein hyvin. Ette ole riidelleet Raadissa? Ei tippaakaan. Hyvä, hyvä. Miten teillä on edustettuna maaseutu kontra kaupunki? Paljonko on kaupunkilaisia ja paljonko asuvia, maaseudun ihmisiä? Kaupungissa asuvia on meidän Raadissa 8 ja maaseudun ihmisiä on 7. No, se taitaa olla siinä suhteessa, kun siellä yleensä asutaan, niinkö? Kylläpä. No sitten vaan asiaan. Antakaapa pisteet laululle 1. 46 pistettä. 46. Laululle 2. 33. 33. Laululle 3. 31. 31. Laululle 4. 32. 32. Laululle 5. 38 pistettä. 38. Laululle 6. 45 pistettä. 45. Laululle 7. 60 pistettä. 60 pistettä. Taitaapa olla korkein annettu pistemäärä tähän mennessä. Ja laululle 8. 43 pistettä. 43 pistettä. Ja sitten laululle 9. 46 pistettä. 46 pistettä. Kiitoksia Erkki Pitkänen ja Mikkelin alueen Raati. Kiitoksia teille. Ja nyt näyttää seikkailija jo repäisseen pienen kaulan tähän viuluukkoon nähden. Ja enempää tätä tässä kommentoimatta pyydämme yhteyden Kuopioon. Kauko Muje, moi. Ja täällä Kuopio, moi moi. No niin.
Mitenkäs teillä nämä erilaiset ammatit on edustettuna tässä raadissa? Voitko kertoa? Meillä sillä tavalla, että täällä hitsaaja, maanviljelijä, kotiavustaja tekivät heti kättelyssä sinun kaupat teollisuusompelijan, metsurin ja hinaajan päällikön kanssa. Sairaanhoitaja ja leipuri olivat samaa mieltä ja kaikki hymyilivät, myöskin lääketieteen edustaja. Hyvä, hyvä, hyvä. No, se oli sinun kauppatilanne silloin, kun raati kokoontui. Entä, onko rauha maassa nyt, kun pisteet on annettu? Rauha on maassa, mutta kyllä henkilökohtaiset mielipiteet ovat kovasti jakautuneet. Että... No, hyvä. Joo. Ja nyt sitten pyydämme pisteitä laululle 1. 58. 58. Laululle 2. 30. 30. Laululle 3. 38. 38. Laululle 4. 23. Laululle 23. Sehän me nyt oikein sanoa toista. No niin, ja laululle 5. 28. 28. Laululle 6. 41. 41. Laululle 7. 50. 50. Laululle 8. 44. 44. Ja laululle 9. 26. 26. Kiitoksia, Kuopion raati ja Kauko Muje. Katkaisimme sinne yhteyden ja pälyllämpäs taas pistetaulukkoa. Viuluukolla 261 ja seikkailijalla 268. Ei siinä vielä ratkaisevasti ole näiden kahden kohdalla eroa syntynyt. Ja yli 200 pisteen on myöskin Ovi elämään, Markku Johanssonin kappale. Ja nyt sitten Lakeuden miehet. Seinäjoelta. Kuuluuko sinne Hely Lauri? Nyt kuuluu. No kiva. Tämähän toimii kuin tauti tämä homma. Mites teillä siellä, onko talvi jo pitkällä? No kato, lunta meillä on vähän laihasti, mutta onhan niitä muitakin talviurheilumuotoja. No mitäs te harrastatte siellä? No meillä nuo tulvajärvet ovat ihan erinomaisia, jopa 4 kilometrin laajuisia luistin kenttiä, eli että on niistä hankalista tulvista jotain iloakin. No niin, tässä toimii se vanha suomalainen hokema, että ei mitään niin pahaa, ettei jotain niin hyvä, oikein hyvääkin. No, sitten asiaan. Hely, kerro, mitä annatte pisteitä laululle 1? 57. 57. Laululle 2? 29. 29. Laululle 3? 26. 26. Laululle 4? 29. 29. Laululle 5? 38. 38. Laululle 6? 40. 40. Laululle 7? 53. 53. Ja laululle 8? 39. 39. Ja laululle 9? 29. 29. Kiitoksia, Seinäjoen raati ja Hely Laurio. Kiitoksia. Ja pisteessä on päästy jo muutaman kappaleen kohdalla yli 300, nimittäin seikkailija 321 ja viuluukko 318. Siinäpä kaikkein korkeimmat pisteet. Ja nyt sitten puhutaan keskeltä talvea, puhutaan Rovaniemeltä. Kirsti Suopanki, kuuletko meitä? Kuulen, ja taisimme joutua vaan kieleksi tähän tiukkaan paikkaan. No niin, mutta onneksi pisteet ovat sinun hallussasi, mitään pelimahdollisuuksia ei ole, eikö? Aivan. No niin, onko kukaan yrittänyt vielä vaikuttaa? No ei, ei. Hyvä, hyvä. Rehellisyyttä, rehellisyyttä. Sitä meissä suomalaisissa on niin kosolti. Nyt sitten antakaapa pisteitä laululle 1. 61 pistettä. 61 pistettä. Laululle 2. 25. 25 pistettä. Laululle 3. 37. 37. Laululle 4. 29. 29. Laululle 5. 40. 40. Laululle 6. 53. 53. Ja nyt jännitys huipussaan. Laululle 7. 47 pistettä. 47 pistettä. Ja laululle 8. 33. 33 pistettä. Ja tämän kilpailun viimeiset pistemäärät laululle 9. 41. 41. Kiitoksia sinne talven keskelle. Välitä, Kirsti Suopanki, terveisemme kaikille sinne. Kiitoksia Lappiin. Ja nyt
hyvät ystävät, me näemme tuloksen taulusta. Korkeimman pistemäärän riuhtaisi vielä tässä loppuvaiheessa viuluukko, sävelmä numero 1. Sen säveltäjänä on Kim Kuusi, esittäjänä Pihasoittajat ja sanoittajana Hannu Karlsson. Ja nyt fanfaareja. Pihasoittajat tulivat tänne esiin ja asettautuivat heti tuonne esiintymispaikalle. He tietävät vanhan tavan mukaan, että heiltä pyydetään uusintaa. Mutta nyt ensin Kim Kuusi. Hän on tässä. Onnea. Ja nyt tulee kukkia. Ja sitten Hannu Karlsson tässä sanottajalle kukkia. Ja sitten kukkia varmasti muillekin. Sieltä kertokaapa nimenne, tämä varsinainen viuluukko, kerroppa nimesi. Seppo Sillanpää. Ja hän oli viuluukko. Sinä? Harri Lindahl. Minäkin tässä kättelen, onnea vaan. Sulle ei ole mitään vapaata kättä. Ja sitten täältä vielä, sinut minä olen jo esitellytkin. Onnea kovasti, Arja Karlsson, tuossa sinulle kukkia. Ja vielä täällä viimeinen esittely, sinun nimesi. Minä olen Henrik Bergendahl. No niin, Bergendahlin Henrik. Tässä sinulle kättä ja onnea. Ja nyt on teillä kukkia rajusti. Nyt mä kysyisin, joo, aplodit varmasti ovat paikallaan. Minä kysyisin nyt tässä säveltäjältä, että tiesittekö te etukäteen, että te olette näin hyviä? No me ei tehty tähän niin kuin kappaletta voittokappaleeksi, vaan ihan muita tarkoitusperiä silmällä pitää. Sikäli tämä oli aika yllättävä. No, onko teillä, kuulkaa, mitään ihmettä tekemistä maaliskuun 22. päivä? Mä pelkään, että meillä on. Mitäs te aiotte tehdä, kun mulla olisi yksi keikka? Pitäis mennä tuonne Tukholmalla laulamaan Euroviisuille. Joudatteko te? No mennään ehkä sitten samalle keikalle. No, sehän käy mukavasti. Entäs kuka teistä on sitten varsinaisesti sovittanut tämän kappaleen? Sinä itse? Joo, me paroni Seppo Paakkunaisen kanssa tehtiin vähän noita komppeja ja mä olen tämän muun tavaran tähän keksinyt sitten. Joo, näinä aikoinahan Suomessa tarvitaan hyvin sovittelevia ihmisiä ja niitä tuntuu olevan. Nyt sitten, rakkaat pihasoittajat, soittakaa täällä tuvassa meille vielä kerran viuluukko. Pankaa niitä kukkia johonkin kauniisti, että saadaan komeita kuvia. Niin, vain sillä edellytyksellä, että Ossi Runne on löytänyt jo oikeat nuotit poikiensa kanssa ja että nimenomaan Kari Tamminen, joka on vaihtanut äänilaitteita moneen kertaan tänä iltana, että hän on saanut kaikki vimpaimet taas kohdalleen. Ilmeisesti on. Kukaan ei näytä hätääntyneeltä, niin että pihasoittajat ja viuluukko. Ovi aukaistaan. Kaikki kääntyy katsomaan. Ukko rähjäinen, vettä valuen. Ovesta astuu hiukan ontuen, penkille istahtaa. Nostaa poskellensa viulun laukusta. Soittamaan hän missä on luulaillutkaan. Hän viulullaan vetelee vaan nousee. Jengi tunnelmaa mies bluesin saa taas vengaamaan. Ei kunnit kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa ja vie nuoret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, mutta soittaa biisiensä sytyttävää. Päivän murheisiin, kun jousi käy ja viulu soi. Mies jostakin tongissa, blues soi rajaton sen viululla kertoa voi. Ei kun nyt kuunnelkaa,
kansa vuosien taan. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, hukka soittaa biisiänsä sytyttävää. Kiitoksia pihasoittajille, kiitoksia todella paljon kaikille kilpailijoille, säveltäjille ja esittäjille. Kiitoksia alueraadille ja kaikille, jotka ovat asiaan vaikuttaneet. Seuraavan kerran me häiritsemme teitä näissä Eurovisio-asioissa 12. päivä maaliskuuta. Silloin nimittäin näytetään näitä pihasoittajien kanssakilpailijoita. Ensimmäinen ryhmä, noin 10 sävellystä, kuullaan tuolloin 12. päivä. Ja sitten toinen ryhmä kuullaan 15. päivä maaliskuuta. Ja sitten varsinainen huipputapahtuma, varsinainen Eurovision laulukilpailu, lähetetään suoraan luoksenne Tukholmasta 22. maaliskuuta kello 22 tasan. Ja silloin Suomella on arpaonnea. Suomi nimittäin esiintyy kolmanneksi viimeisenä siellä, juuri ennen Ruotsia ja Italiaa. Ja nyt pyydämme lopuksi tälle kahinalle Ossi Runnetta kerran vielä Eurovision tunnussävelmä. Teille kaikille hyvin paljon näkemiin.